Ese ya te peli así. Seuraa Jesse. Jesse täällä takana. No musta tuntuu, että ei ihan ehkä. Valtsu ja Jesse. Muistakaa jätkät 2-2-2. Nyt pitäis laitoja levittää, että tuolla tulla oikeesti oman kumman hyökkäjä. Nyt hyvin vielä hakee. Hyvä oli Ville. Mietit sä Mikko sit ton Musan tilalle? Tai Valtsu? Mua ärsyttää se maali. Mä näin, mä kuulin, että se hakee. Mä näin, että se syöttö lähtee. Mä ajattelin, että mä odotan vielä hetken. Just kun mä olin sieltä, että odotan ihan yhden sekunnin. Niin. Ja sieltä tuli semmonen helvetin kova syöttö. Nyt tiedät, siinä hetkellä vitutaan, kun sä tiesit sen. Hienoo! Save. Vääjät! Hieno Valtsu! Hyvä, VC! Tuli just. Tää taktiikan muutos oli hyvä, että kaksi ja alas. Oli kaksi alas, kaksi. Niin, äsken oli kolme, joo. Oi, oi. Sä nyt vaan purkaa. Edu, onks paljon duunia? Joo. Tää on hauskaa, Ville Koskinen, tässä vaihtii taktiikkaa ja äijät menee heti pihalle. Täältä harrastaa taas on heti, kun taktiikka vaihtuu toisen puoleen ja siellä rupeaa toimii. Arvaa, missä jo tässä menee tilanne. Pelkku. 2-2. Se on otettu, että pakki syöttää keskelle ja siitä kääntyy. Tuo kolmannen tulee noin puoleen kenttään. Ei siitä pysty enää ulos. Pois tieltä, Ville. Nyt oli laiska toi pelaaminen tässä kohtaa. Laiskaa pelaaminen tässä kohtaa. Kaksi rämppäriä ihan vitu laiskan tuolla alhaalla läski. Ville ja Koski, kuka syötti Musalle sen maali? Saa Jesse painettu elasta tätä. Ei Ville, yli. Kosonen vai Karista? Toi liian lähe, vittu toi on vaikea. Syöttä tonne. Kuka iski? Aatsi! Millä sä teit ton? My man! Mäkin oon tehnyt. Tosi kova. Toi mitä sä tekit, toi on vitu fiksu ton Aatsin tekee. Meet maali eteen, väistät, se joku osuu selkään ja ohjautuu maaliin tai...
Joo, ja siis maalivahti olisi saanut, jos se olisi mennyt eteen. Jep. Oli kyllä messas. Joo. Niin kolme. Eikö se kolme? Kaksi. Ai, se on ollut maana silloin aikaisemmin. Ei. Okei. Okay. Mä luin noita rusina tietysti. Ei vittu, kun se on keskin. Pyörtää kohta musaulla. Otakaa syöttö! Ei ollut, kropaskin. Haluatko? 5-3-3. Kohta musalt pyytää, niin pääsee koskille. No, no ei muuten tajua tulla vaihtoa. Eikö yhden maalin tarvitsee vielä? Joo, totta vitus. Jos mä haluan voittaa. Niin ajattelit, että ne pysyis vielä jonkin aikaa? Mitä? Ajattelitko, että ne... Vittu, ei noin. Hieno oli! Hyvä! Hyvä Jassu! Jatkuu, jatkuu! Hyvä Jesse! Jesse! Musa, otat sä kohta Koskisen? Kohta, ei, ei vielä. Tilanteen jälkeen. Hei, seurasta miehiä. Hyvä Edu! Hyvä, me jää pitkä. Hyvä. Hyvä. Hieno. Hyvä Aatsi oli. Hyvä haku oli. Edu seuraa. Hyvä Edu. Hieno. Hyvä. Musa, ota nyt Koskinen. Tuu, mene. Hyvä Musa, hyvä peli. Ota Ville hetkis. Tuolla et saa, et se tulee seuraamaan. Katsotaan. Hieno. Ykkösen, ykkösen. Hyvä haku. Rauha. Ei oo ketään edu. Hyvä oli. Kato! Ota Edu! Hyvä oli Kosonen! Ei, ei kunnolla noin! Hyvä! Hyvä! Hyvä puhe! Nyt on hyvä. Vastaa on ihan vitu väsynyt. Niillä on yksi vaihto vaan. En ollut... Mistä minä olin? Se näytti vaan sit, kun ne oli sellaisessa kasassa. Hieno! Hieno! Pyydäkö museessa vaiheessa vaikka paltsuun? Hieno! Hieno! Hyvä jät! Hyvä Koskinen! Hieno! Jesse, otetaanko vaan joku? Hyvä Olli! Tuleeks Ari? Mä menen Ari, pidä sitä. Hyvä Olli! Hieno oli! Hyvä jätkät! Yes.
Tule Ville kovaa! Kokeile vaan! Hyvä Ville! Eikö 7 jopa? Häh? 7 jopa. Hyvä oli! Kääntyy! Jaksaa! Hyvä Ville! Hyvä Ville! Pyydä vaan Ville! Pyydä vaan! Easy vaijat! Toista, toista, toista! Pyörittää! Vaihda vielä! Aatsi. Kesti. Hieno. Hieno. Kolme. Kolme meillä. Ja niillä on. Kolme kaksi. Come on äijät nytte! Kolme kaksi tuli tälleen huomaamaan yhtä. Heti kun puhuu. Ota, Ville. Älä paino sitten. Milos, kuvaa hetki mitä venytellä. Mä en enää mene kentään. Meillä on maiksi tähän vaikka 4-5 syksymaa. Niin joo.
Kesket hakee, kesket hakee. Nyt on tyhjää keskellä. Joo joo, mut vedetään nyt varman päälle. Nyt siihen keskelle. No just hyvä Ari. Sit keskelle vaan. Sit Mikko lähtee. Muu pitäis tehdä keskelle. Mikko lähemmäs. Jesse ja Mikko vähän alemmas. Joo. Tosi vaikee, tosi vaikee. Alas Jesse, Jesse alas, kato! Hyvä AC! Easy, easy. Kato AC. Ota Ville. Ota mä katsotaan. Alright. Ja sit kun laitat kiinni, niin laitat vaan keskeltä. Hei paussi, keskeltä. Yes. Ihan. Aika. 16.45. Mitä kahden kerät? Mitäs vittu vinnutella? Voi vaikka ahtaa ahtsi. 3-2. Siellä on kaksi laidas. Metsä... Koskinen, virsa päästä. Minuutin päästä. Minuutin päästä vai? Milos, millä kamolla sä oot häkis? Millä kamolla sä oot? Okei. Hei. Ei mitään, mä kaas sulle kamat onnissa. Kuvaat sä hetken. Joo. Jos sä mät kelle. Me pehä sinne enää kuin 2 minuuttia. Sitten vaan stopina päälle. Mies jos laittaa pausen, niin sit se laittaa tätä. Varo! Okei, tää loppuu tähän tilanteeseen. Ehkä. Hyvä Milos! Joo. Kiinni mukaan siihen vaan.